dan flügeli. Sonra kaybedersem o güneli. Mitenkään valittuja jo valmiiksi. Ehkä tää on 15 porukka, jolta ehkä halutaan nähdä vähän enemmän. Se, kenen nimen mä sanoin väärin, Lee, joka ensimmäiset treenit takana ja fiilis on katossa. Jengi vähän kujalla. Aukkareista on kuitenkin pari viikkoa aikaa, mutta mä oon luottavaisin mielin. Toivottavasti huomenna tytöt muistaa paremmin. Ihan siis sairaan hyvä fiilis, siis meitä on ihan tosi hyvä porukka koossa ja tosi hyvä energia, kaikki heittää läppää koko ajan, ja, mut silti tehdään niinku tosissaan töitä. Ja... kokeillaaks me sit nää? Roosalla on mun mielestä tosi hyvä touchi meihin kaikkiin, niinku, et vedetään tosi kovaa, mutta sillä lailla niinku huumorin kanssa kuitenkin niin pysyy kaikille hyvä fiilis. Tästä tulee niin siistiä. Siis mä voin vaan sanoa, että tällä porukalla tulee olen aivan crazyä. Siis hardfani tulee, sanonko, räjähtään suoranaisesti. Paluu tulevaisuuteen! Tää on ollut iso projekti siis oikeesti meille, mulle ja Rosalle, ja sitten me saadaan tähän Random Lifella tätä. Ja tosi hienoa, että te oikeesti tän tason tanssijat olette lähtenyt tähän. Jotta kaikkia huipputyyppejä ei voisi olla niin parempaa tiimiä tehdä tätä. Ja mä vaan mietin tänä aamuna, että silloin kun mä tanssin tosi paljon ja tanssi oli niinku se first love, niin tää on ollut mulle se unelmakeikka. Musta on ihanaa, että mä saan teidän kautta nyt elää tän ja oikeesti nähdä, että miten niinku huipputyypit niinku tekee. Tällaisen etäisyyden koon, niin se on ihan ok. Mietti, mitä tulee tosta, niin se lämmittää. Mutta tällä etäisyyden se on ihan ok. Mitä metri? Puolta. Mut ihan sikakiva fiilis. Ehkä noi paikat ja pommit. Niitä on siellä ympärillä, etten mä oo. Ja sit mä oon ihan tulessa. Tai sitten mä oon näin päin. Ja sit mä oon vielä enemmän tulessa. Ihan järjettömästi jännittää. Se hetki, kun sä tuut sinne lavalle ja näet ne kaikki ihmiset. Ehkä se jännittää kaikista niitä, koska ikinä ei oo esiintynyt ihan noin ison yleisön ees. Mut siitä tulee ihan supersiusti, kyllä mä sen tiiä, mut se jännittää. Pikkuhiljaa tässä kenraalista toivutaan. Oli aika stressaava kenraali. Otettiin ekaa kertaa tosiaankin tuolla isolla lavalla ja tuli sitten aika paljon muutoksia eteen. Piti muuttaa pari juttua ja yksi kokonainen biisi koreoida uudestaan. Voiton puolella ollaan tällä hetkellä. 10 minuuttia showhun. Ihan pihalla, kuumottaa ihan sikana, mutta tässä vaiheessa se ei ole enää mun käsissä, vaan mulla on nyt ihan tää suotu tyttöihin. Ja mä tiedän, että mun tekee kyllä parhaansa siellä. Tata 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 t
me kerrotaan. Sampaa, vaaka, mamba, lampa, da niika on kummu kampata. Tiskillä tankata, likoille jankata, mulle tanssiminen on hankala. Sit mennään! Day 2, wow! Paljon, paljon, paljon parempi fiilis tästä päivästä ja tytöillä myöskin. Kyllä se huomaa, että ihmiset on silleen paljon rentoutuneita, kun ne on rentoutunut nyt ja ne on valmiita ja haluaa päästä takas lavalle ja ne tietää, missä niiden pitää olla ja mistä mennä sisään ja näin, niin jotenkin itselleenkin niin paljon, paljon parempi fiilis. Tultiin tänne, kaikki otti kännykät esiin, katsottiin vähän mitä on sanottu eilisestä päivästä ja mitä kaikkea kuvia videomatskua on olemassa. Sen jälkeen vähän tankattiin siinä samalla. Osa meni heti niin kuin meikkiin ja hiuksiin ja sitten mentiin lavalle, päästiin vähän aikaa reenit, nopeat paikat ja näin. Ja sitten nyt itse asiassa takaisin taas meikki ja hiuspuoli ja ne asiat kuntoon ja sitten vaan valmistautumista ja keskittymistä. Kohta mennään taas. Muista, siinä oli se aika asia, joka pyöri siinä screenillä ja mä otin rennasin kädestä kiinni. Apua, nyt niin kuin jännittää ihan sikana, että mitä tulee tapahtuu. Ja jonkun verran oli niin kuin ongelmia paikkojen kanssa, mutta mä koen, että noi tytöt kyllä veti silleen ihan sika hyvin. Ja todella hyvällä meiningillä, vaikka siellä niitä virheitä sattuu, mutta ne mimmit oikeesti vei sen shown ihan kunniaa tiedätkö loppuun. Mä uskon, että tää päivä kyllä tulee menee ihan purkki. That's for sure. Jenska! Jännittynyt. Fiilistelkää yleisö, haipatkaa yleisö, älkää jääkö fiilistele itteen, että näyttää vähän hassulta. Tänään mennään koko viimeistä kertaa. Yes. Nauttikaa. Pitäkää hauskaa. Pitäisikö siitä polttot jassoa heiluttaa vähän enemmän? Äärimmäisessä kulman pöydäs häärin blehat päähän hitsattuna. Minun sääriin listattuna, jalat kipsattuna. Mut en tullut tänne tanssimaan, tulin oikeesti vaan väijyyn. Vois lähtee kansimaan, toi alkaa ole liian häijyyn. Ruulu se mylly hylly ja pauku ku alto paso. Kira, tuonne leima toi jasso. Mutta baby, kyllä tää kaiken näkee jo kaiken.
onnistuu.